Tervetuloa Sipan jatkepalle. Tällä kertaa olisi ohjelmassa tällaisen M52-koneen johtosarjan muokkaaminen passaamaan E30-koriin. Tämä operaatio on hyvin samanlainen myös tuohon M50-koneen johtosarjaan, joten näitä samoja ohjeita voi käyttää myös siinäkin operaatiossa hyväksi. Nämä johtosarjat ovat hyvin samanlaisia, eivät juuri eroa toisistaan niin ulkoisesti, mutta toiminnaltaan ne eroaa, joten niitä ei nyt sillä voi käyttää ristiin M50 ja M52-koneissa. Tässä voisi tämä johtosarja levitetty lattialle. Katsotaanpa läpi, mitä tästä nyt löytyy. Eli täältä nurkasta löytyy moottoriohjauksen liitin. Moottoriohjaus tulee tänne paikalleen, kun vaan tökärtää ja painastaa ja näin. Ja tälle ei tarvitse tässä hommassa tehdä yhtään mitään. Jätetään se tällaisekseen. Täällä on joku releekin, ei tarvitse koskea. Täältä löytyy diagnostiikkaliitin. Jos käyttää jotakin aftermarket-ekua, niin tämä voi täältä karsia pois kokonaan. Jos käyttää orkisekua, niin tämähän kannattaa jättää tänne, että sitä pystyy sääntämään ja pikakoodit lukemaan ja katsomaan muutenkin. Ja tänne liittimeen tuli sitten paikalleen tuo puolien johtosarja, mutta se nyt tässä ei ole tällä hetkellä paikallaan se. Tähän liittimellä vaan takaa ei tulisi, mutta se ei ole kiinni tässä. Ja täältä sitten löytyy 3 johtoa, jotka tulee tuonne mitä sitten siihen autoon kytkee. Eli normaalistihan tässä olisi, jos vaikka neloskoneinen E30 on, niin tässä olisi akku suurin piirtein tässä tilassa, jolloin tämä yksi paksu plussajohto kytketään akun plussaan, ohuempi plussajohto kans akkuun kiinni ja sitten tämä hämäävästi samassa johossa oleva kiinni maajohto, tämä takataan joko koriin tai sitten tuonne akun miinusnapaan kiinni. Eli näiden kytkeminen on hyvin yksinkertaista. Sitten tämä kaikki muu hässäkkä tässä keskellä. Nämä kuuluu siihen moottoriin. Näihin ei tarvitse tässä operaatiossa tehdä ollenkaan yhtään mitään. Täältä löytyy esimerkiksi suuttimien johtosarja. Lambdat tulee tänne kiinni. Täältä sitten löytyy tämä laturin liittimet, laturin johto, laturiheräte. Täältä menee sitten laturilta paksumpi johto tuonne startille. Ja hetkinen, tästä taitaa joku johonpätkä jo kuuttua, koska tästä startilta pitäisi mennä paksumpi johtoisten tänne samaan nippuun, mikä tulee akulta, mutta periaatteessa. Niin, tämä johto esimerkiksi, tämä menee tuossa E30-korissa. Eli täällä kun tulee akulta virta menee tänne ja se menee tätä kautta tuonne itse autolle. Eli koko auto saa tämän johdon kautta virta. Niin tästä kun puuttuu tuo startin johto, niin periaatteessa tähän pystyy käyttämään startille tästä näin suoraan. Eli näin liitetään vastakkain, niin saadaan startti käyttöön. Normaalisti tässä nyt olisi vielä yksi paksumpi johto startilta tänään kuulee, mutta en nyt itse asiassa tiedä missä se on, kun tämä ei ole minun johtosarja. Mutta kumminkin. Sitten siirrytäänpä tuonne toiselle puolelle katsomaan. Täältä löytyy lisää releitä. Täällä on bensapumpurele ja sitten moottoriohjauksen päärele täällä näin. Ja sitten täällä taitaa olla lambdan liiti ja olisikohan tämä joku muistaakseni sen aktiivihiilisuodattimen solenonin johto taisi olla tuo muistaakseni, jos muistan oikein. Niin. Se mitä jää sitten muokattavaksi, kun auto E30-koriin, on nämä 2 liitintä täällä. Näitä saattaa olla 1 tai 2 näitä liittimiä. Tässä tapauksessa 2. Tämä toinen liiti on yleensä joku automaatijohtoihin liittyvä tai sitten luistoihin tai muuta. Yleensä tässä ei ole mitään johtoja, mitä E30-korissa tarvitsisi. Mä pystyy vaan tästä johot pois ja napsastaan helvettiin. Ja tämä on se ainoa liiti, jota tarvii sitten muokata E30-korissa. Ja tästäkään nyt ei tarvi läheskään kaikkia johtoja käyttää. Ihan muutama johon kun kytkee, niin saa moottorin pelaamaan. Tämähän johtosarja kannattaa olla E36-korista, koska E36-korissa täällä nämä korin liittyvät on näppästi samassa paikkaa, missä E30-korissakin, eli täällä sulakeboksi ja jarrutehostimen luona. Lisäksi tämä moottoriohjauksen johto, tämä paksu nippu, tämä on tarpeeksi pitkä, niin tämä saa pyöteltyä myös tuonne E30-korissa vakiopaikalle. Sitten tämä, mikä on tämä E36-korin muovikouru, niin tämähän voi tästä laittaa helvettiin ja pistää tilalle vaikka E30-318 IS muovikoteella ja surua nämä johot sinne sisään. Saa tehtyä lähes sellainen alkuperäismallisen asennuksen sitten niistä, että ei paljon huomaa, että moottori olisi tullut tehtävältä.
Toki sitten jos ruvetaan jostakin muista koreista ottaa johtosarja, vaikka M50-kone on käytössä, silloin täällä nämä liittimet on ihan samalla lailla tarjolla. Korijohtosarja löytyy täältä. Mutta ongelma on sitten, että tämä moottoriohjauksen tämä johto on paljon lyhyempi, niin se ei taho. Eli täältä jostain kisko vähän lisää viuhia lähemmäksi, niin tämä liiti ei taho yltää sinne E30 vakiopaikalle. E36-korista jos ottaa tämä johtosarja, niin tämä riittää, mutta tuossa M50-koneeseen E34 kun ottaa johtosarjasta, niin tämä ei taho yltää paikalle. Muutapa siinä ei sinänsä hankaluutta ole, vaikka E34-korista ottaakin sen. Sitten toki M52-koneita on myös E39. Niissä kanssa tahtoo olla ongelma, että tämä johon pätkä on liian lyhyt. Ja lisäksi tämä koriliitin täällä ei ole tällä puolella ollenkaan, vaan se löytyy täältä moottoriohjauksen liittimen vierestä. Täällä on monta erilaista liitintä, jotka käyttää E39-korissa paikalleen. Ja jos haluaa E30 tämmöisen johtoisen morata, niin johot joutuu vaihtamaan tuonne puolelle ja muokkaamaan ja jatkamaan niitä, että se passaamaan. Tämmöisestä E36-korisesta johtosarjasta on siis helpoista liikkeelle, mutta ei sille aivan pakko, jos ei taho saa tämmöistä johtosarjaa käsiin tai jaksaa ährätä näiden kanssa. Mutta no, siirrytäänpä sitten tänne näin. Eli ruvetaan tämä liitin muokkaamaan semmoiseksi, että se passaa E30-koriin. No niin, sittenpä katsotaan mitä tähän hommaan tarvii. Eli tämä liitin täällä, mikä E36 koripuolella on, tätä kutsutaan liittimeksi X20, että jos joku katsoo tuota netistä kytkentöä, niin sillä tämä löytyy. Tämä on tosiaan väärän mallinen passaamaan tuohon E30. E30 johtosarjan puolella liitin kulkee nimellä C101 ja se näyttää tältä. Näitä saa edelleen ostettua uutena Bemarilta ja mä linkkaan tähän videon tuonne alas osanumeron, millä löytää tämän osa ja saa tilattua sitten. Toki tämä voi jostakin vanhastakin johtosarjasta hyödyntää, jos sattuu olemaan ja liittää johot vaan yhteen, mutta se tulee nyt paljon fiksumpi kuin ostaa uuden tämä liitirungo, tämä ei monta euroa maksaa. Lisäksi tarvitaan toki nastoja tälle liitirungolle. Näitäkin saa edelleen uutena, minä linkkaan näillekin varaosanumeron tuohon mukaan. Ja periaatteessa nuo ne, mitä alkuperäisosia tähän hommaan tarvii. Sitten toki, että saapi nämä johot poikki, tarvitaan työkaluja. Ja sitten jos haluaisin oikeasti nämä nastat liittää kiinni, niin on tarkoitus tarvii sen puristustyökalun. Mutta mulla ei satu sitä olemaan, jotenka kolvi ja tinaa on sitä varten. Ja sitten minusta aina kun jotakin sähköhommia tehdään, kuinka luottaa netin ohjeeseen, niin kannattaa olla jonkunnäköinen yleismittari. Tässä mulla on tämmönen 5 euron paska jostakin motonetista oikein kylvät väreet tuleeko tää niin yökättävän tuntunen, mutta tällä saa mitata, tuleeko virtaa. Se ei välttämättä näitä oikein, onko se 213 volttia, mutta näkee pähtä tuleeko virtaa vai ei. Ja sen lisäksi täällä pystyy sitten mittaamaan, onko yhteyttä jossakin välillä, eli näin. Se piippaa silloin, kun on yhteys. Niin nämä 2 toimintoa riittää yleensä näissä autohommissa. Tuon kummempaa ei tarvitse ja tämmönen 5 euron paikkakasa riittää siihen ihan hyvin. Sitten toki riippuu mitä haluaa ruveta hifistelemään, mutta ainakin tuossa M52 tuo moottorin ja mittariston V-lämpötilat niin tulee samasta tuosta anturista. Se taitaa näytetäänpä se täältä. Eli tämän näköinen liitin siellä on nyt tuolle moottoriohjauksen ja mittaristolle. Tämä vähän tulee anturi, jos on 2 anturia samassa. Eli tämähän nyt suoraan tämä M52 koneen anturi ei pelaa E30. Joten täältä tarvitaan johtohaarottaa E30 omalle anturille. Eli tähän tarvitaan liitin sille. Riippuen sitten E30 on saatavilla se on ihan normaali apikomalli liittimellä. Eli kun apiko tähän tinataan tähän liittimen tilalle. Tai sitten jos on tällainen uudemmallinen hienompi anturi. Niin kuin tällainen. Tästä löytyy ihan minitarmen liitin. Niin toki pitää se minitarmen liitin hommata tähän kaveriksi kanssa. Tai jostakin vanhasta johtosarjasta pöliä tämmöisiä, se on pakko olla uusi. Toki sitten jos ollaan kyseessä M50 kone, niin silloin nämä anturit ei ole samassa, vaan on ihan eri anturit. Ja muistaakseni tuo M50 koneen anturi passaa tähän tämän mallisen E30 anturin kanssa paikalleen. Eli silloin ei tarvitse tehdä mitään. Mutta jos on apikomallinen, niin silloin
Toki pitää se apioliitin vaihtaa siihen. No niin, mutta ruvetaanpa sitten hommiin. Ensimmäisenä karsitaan nämä ylimääräliitin tätä pois. Tätä ei tarvita. Ja hommat sieltä raakasti poikki ja muistetaan suojata nuo johot, sitten ei pääse ottamaan yhteen sieltä. Ajan nakata helvettiin. Ja sitten tämä toinen oikea liitin, niin napsitaan täältäkin vaan johot pois, että tätä kun liitin ei tarvitse. Niin varovasti. Ja tätä vähän tuohon johtojen, niin voin katsoa sitten värit ja sen sellaiset varmistaa. No niin, jätetään se siihen ja vielä nakata pois. Sitten toki meillä täytyy olla myös ohjeet, että mitä nämä johdot tarkoittaa. Eli mulla täällä koneella nyt löytyy PTS-foorumilta olevat ohjeet. Netistä löytyy monennäköistä ohjetta. Nämä voit kun englanninkielisesti tähän linkata, että pääsette katsomaan ohjeita, mutta tässä näyttää ainakin tässä minun ohjeessa on nyt oikeanlaiset värit ja nuo että kaikki merkattuna, niin käytetään tuolla hyväksi. No niin, mutta mitä me tarvitaan ensimmäisenä? No toki me tarvitaan tuo sytytysvirta tuolle moottoriohjaukselle. Se näyttäisi täällä olevan, pitäisi löytyä vihreä ja pinni 21. Näistähän jos joku ei tiedä näistä liittymistä, mä en tiedä näkyykö se kameralle, toivottavasti näkyy. Eli tuolta löytyy numerot noista pinnejen juuresta. Eli kun netissä on vaikka tuossa pinni 7, niin se pinni 7 löytyy tuosta nyt, mikä näkyy tuo numero. Niin tarvitse arvailla jostakin kuvasta, että mikä on oikea pinni, vaan ne löytyy ihan täällä liittimen juuressa nuo numerot. Eli nyt katsotaanpa sieltä pinni 7. Ei kun hetkinen, se oli E30, eli se pinni on pinni 21. Mistä täältä löytyy pinni 21? Tuosta löytyy pinni 21, vihreä, tuommoinen. Noin. Ainakaan toinenkin vihreä, mutta se on paljon uhuempi, niin etsitään se vihreä täältä. Toki jos jännittää, niin näitä ei kannata tällä napsia heti poikki näitä johtoja, mutta tuosta se taitaa olla. Joo. Nythän tämä toki kannattaa varmistaa, että tämä on oikea johto, eli olisi ihan hyvä olla kuorintavehkeetkin, mutta ei oo, niin otetaan tuosta noin. Eli kun tarkistetaan tuo vihreä johto, että onko se oikea sytytysjohto, täällä katsotaan huikseen sähkökaivilta kaiken varalta. Täältä tulee startti, green, vihreä johto, menee moottoriohjaukseen pinniin 56. No, sitten eikö saa jaksa etsiä sitä välttämättä. Mennäänpä ylöspäin. Täällä menee myös tämä vihreä johto tänne yhdelle redeille, mikä on täällä moottoriohjauksen vieressä. Vihreä johto menee sinne, niin saadaan sieltä ehkä nopeiten tarkistettua. No niin, eli täällä meillä on tuo rele tosiaan, mikä täällä näkyy vieressä. Tuossa noin. Tekätään. Tämä on nyt tässä yleismittarin tässä piippausmoodissa, mikä se nyt olikaan oikea nimi. Ja tuolta ja tämä vihreä johto, mikä katsottiin. Piip, se piippaa. No niin, se on meidän oikea sytytysjohto, niin siihen pistetään nyt liitin paikalle. Ja minäpä nyt näytän, että miten mä oon pistänyt kiinni tämän. Joo, no elikkä pyörätetään tuo karvat tuosta noin. Sitten otetaan tuosta liitin. Jätetään muoviosa tuohon, mikä tarkoittaa muoviosan puristukseen ja sitten johtimet tähän toiseen ja tuosta varovasti puristellaan nuo liittimet noin. Sillä lailla. Tuosta sitten puristellaan nämä kiinni. Toivottavasti näkyy kameralla hankala asento. Noin, ja sen jälkeen vielä tinataan tuohon, mutta mulla nyt laitetaan nuo muut johot ekaan ja tinataan kaikki kerralla valmiiksi siihen. No niin, se oli sytytyspiho se ja katsotaanpa sitten seuraavaksi tärkeä johto, eli bensapumppu. Se pitäisi olla bensapumppu. Vihreä violetti, se on muistaakseni paksu johto, pitäisi näkyä hyvin. Elikkä.
Tuossa on paksu vihreä violetti johto. Ja sitten otetaan täältä bensapumpurelle. Eli tässä tänne tulee kans vihreä violetti. Sitten tarkistetaan täältä. Työnnetään vaikka tuonne tuo ja täältä näin. Niin. Jep, piippausyhteys löytyy. Siellä on bensapumpurelle. Pistetään siihen kans tämmönen paikalle. Oliko tuotakin vähän pitkästi tuolta? Ei se haittaa. Siitä puristellaan kiinni ja sitten voidaan tinata se siitä kiinni. No niin, sitten starttireilee, tai siis startti. Se on mustakeltainen, se on tämä paksu täällä näin. Voidaan sekin tarkistaa, eli otetaan täältä tuo startin tämä ja eikö tämä oli laturi? Laitetaan startti. Missä on startti? Tuolta noin. Mä tiedän, että se on tämän näköistä, eli 2 rengasliitintä, niin tämä isompi rengasliitin otetaan ja sitten täältä musta keltainen ja piippaus kuuluu. Laitetaan siihen liitin valmiiksi. Noin, sitten tämä toinen startinjohto, tai muistaakseni onko se Unloader Relay vai mikä se nyt olikaan. No kuitenkin se pitäisi olla musta-vihreä. Elikkä tämä johto tässä näin. Tarkistetaanpa sekin. Elikkä tämä on pienempi rengasliitin startille. Ja tämä johto pitäisi kuulla piippaus. Jeps, piippaus kuuluu sieltä. Niin. Ja nyt kun nuo on kaikki laitettu, niin nyt meidän pitäisi saada jo auto käyntiin, että kaikki muu ihan toissijaista. Että täältä ei siis tarvittaa kun 4 johtoa kytkiä ja me saadaan auto käyntiin. Eikö aika simppeliä? Eli tässä vielä lähikunnalla nämä kaikki kriittiset johot. Eli täällä vihreä johto, sytytysvirta, vihreä violetti, tuo bensapumppu, sitten tämä startin heräte, mustakeltainen ja sitten tämä Unloader tai mikä nyt onkaan. Ilman tätä ei nuo sähkölattipelkakki ollenkaan tämmönen musta-vihreä. Nämä 4 kun pistää, niin moottori käy ja kaikki pelaa. Itse asiassa tätä käy välttämättä. Nämä 3 riittää, että moottori saa käyntiin ja se pelaa. Nämä 3 vaan vaatii siihen. Toki tämä on 4 on tärkeää. Mutta sitten seuraavia johtoja. Eli jos otetaan tuo laturi pelaamaan. Sininen johto täältä näin. Tämmönen johto. Sininen. Voidaan taas tarkistaa, että se on oikea johto. Eli löydetään laturin piuhat tuolta. Täältä löytyy laturin. Tuossa on laturi se plussa. Ja tuosta heräte. Otetaan yleismittarilla heräte. Sininen johto. Piip. Se piippaa. Se on oikea. Noin. Tähän sitten tarvitaan jäähdytinnesteen lämpötila vaikka. No sitten tämä oli nyt se yksi. Ruskea violetti. Katsellaanpa se täältä välistä. Niin on ruskea violetti. Sitten voidaan taas varmistaa, että meillä on oikea johto. Tai itse asiassa meidän pitää tänne toisenkin päähän tinata systeemiä. Niin otetaan se tuosta ja sitten sitten taas täältä löydetään. Elikkä. Siinä on ruskea violetti.
Ai niin, tämä oli tämmönen paska. Kyllä saat tuosta läpi noin. Mikä se tämä oli? No niin. Siellä on taas oikea johtaja. Otetaan täältä päästä se erilleen. Näin. Tuosta vähän karsitaan tuotakin. Noin, eli tänne päähän pistetään tämän liittimen nasta. Kuoritaan. Vähän koppuraksi menee tuo johto. Kuoritaan se ja noin, jätetään se siihen odottamaan ja täältä se sama johto otetaan tuosta ja noin, siinä on jäähty nesteen lämpötila. Täällä on sitten öljynpaine. Ruskea vihreä pitäisi löytää täältä. Missä meillä on ruskea vihreä? Tuossa. No niin. Katsotaan vasta öljynpaine. Olisiko se tuossa tuommoinen liitin. Testataan taas, että meillä on oikea. Sinne yleismittari. Näitä johtokäsiä. Piippaus kuuluu sieltä. Kyllä meillä oli oikea johto taas siinä käsissä. Noin, nyt meillä pelaa öljynpainevalokin siellä. Mitä sitten sieltä on? Kulutusmittari, valkomusta. Vähän etäjävää pitäisi pelata tuolla E30 mittarista ja E36 moottoriohjaus M52 tai 50 oikein, mutta kytketään se nyt, jos sillä jotakin elämää saisi tulemaan. Niin, valkomusta on siinä. Pitää sitten kiekkamittari. No se on ihan mukava, että kiekkamittari palaa. Eli musta johto. Tuosta löytyy musta johto. Mä en jaksa sitä tarkistaa, kun ei täällä ole muita mustia. Kunhan vaan katsoo, että se on varmasti musta, että tässä on mitään muita värejä seassa. Niin jaksaa sitä varmistaa. No. Nämähän sitten, jos olisi vanhemman mallinen E30, missä ei ole tämmöistä pyöreätä C101 liitintä, vaan sellainen suorakulmainen vanhamallinen tätä kulutusmittarin ja kiekkamittarin johtaa, ne ei löydy tästä liittimestä, tästä suorakulmaisesta, vaan se on kolminapainen liitistä tuolla hanskalokerosta. Näitä johtoja ei sitten vedetä sille suorakulmaiselle liittimelle, vaan sille liittimelle siellä hanskalokeron takana. Tässä uudemmassa pyöreäliittimessä sitten vedetään samalla liittimelle. Mitä meillä sitten? Huoltovahdon nollaus. Valkoinen kautta vihreä. Niin tässä on 2, eli pingi 19. Se on noin, valko-vihreä tuommoinen noin. Eli tämä johto tuolta. Eli tätä kautta saa tuo E30 mittarissa olevan sen huoltovalon nollottaa, jos sille näkee tarvetta. Eli siis normaalisti tuon pyöreän diagnostiikkapiistokkeen kautta nollataan tällä johdolla tuo huoltovalo. Noin. Sittenpä meillä on vielä tämmönen vihreä valkoinen. Hän lukee, että lambda-lämmitys. Muistetaan, onkohan mä omassa kytkenyt mutta kytketään. En tiedä mitä tuo tekee. Lukee, että lambda-lämmitys, mutta ei kyllä M52 tarvitse. En minä tiedä. Kyllä sieltä johonkin menee, niin kytketään tämä näin kiinni, kun se tällä listassa on. Mutta noin, siinäpä meillä nyt olisi kaikki tarpeelliset, mitä niin tarvitaan tähän. Että saadaan kytkettyä E30, että me voidaan nämä johot, mitä ei täällä tarvita. Me voidaan sitten tuosta, tuo me vielä tarvitaan. Napsia vähän lyhkäisemmäksi ja sitten pistää noihin joku suoja päälle, että ne ei koske toisiinsa. Ja täällähän nyt esimerkiksi menee sitten EVS:lle johtoja, eli jos
haluaa EVS:n käyttöön, niin sitten mitä on E30 mittaisessa liittymässä tyhjiä lasteja, niin voi laittaa EVS-johot sinne. Tai sitten vaikka jos haluaa OBD-liittimen tonne sisälle autoon, niin K-linja pitää vetää täältä liittimessäkin tyhjää nastaa ja mitä nyt tämmösiä. Tai sitten vaikka jos ei haluaa tuon purkissa sen nopeussignaali, että siellä niin ihan vakiopurkilla ajaa M52, eli jos ne tuu nopeussignaali ja kierrokset rajoittuu siihen 5 tonnin tuntumaan, niin sitten voi nopeussignaali viedä täältä näin tuonne jotakin tyhjää nastaa ja katsoa tuonne motorosboxille. Mutta minä teen tuolle boxille softauksia, josta otan tuon ajoeston pois ja EVS:n siis ja sen nopeussignaalisysteemin pois päältä, niin tarvitse niitä ehtoja pistää käyttöön. Siitä softaamisesta myöhemmin tuli monenlainen video, että miten se tapahtuu, mutta tosiaan kun purki softaa, niin tää ei tarvitse kytkeä. Nyt nämä jauhot sitten tinataan nuo liittimet valmiiksi ja sen jälkeen tekitään tänne liittimen paikalleen. No niin, sittenpä tinaillaan nämä nastat paikalleen. Tosiaan nämä voi sille ihan oikealla puristustyökalukin laittaa nämä, mutta niin kuin tosiaan mainitsin, niin minulla ei sitä tarvitse olemaan, niin minä vaan sitten tällainen tinnailen nämä näin. Tulee paha pysymään. En jollakin tällä peruspihdeellä puristettuja näitä puristusliittimiä luottaisin, vaan ne pitää olla ihan sillä oikealla työkalulla tehtyä, että ne varmasti pysyy siellä. No niin, nyt on ne kaikki tinattu valmiiksi. Seuraavaksi pitäisi vielä tuo lämpömittari yksi nasta tinata paikalleen. Nämä on nyt ok. No niin, eli pistämme tämä lämpöautorijohto valmiiksi ekana. Tässä liittimessä ei tullut mukana sukkaa, mutta minä nyt lipastin ihan toista johtosarjasta sen ja pistetään tämä tuonne paikalle noin ja oikea nasta, eli tässä lämpöanturissa vaan toinen nasta niin kytketään ja toisena sitten on tämä auton runko tai moottorin runko, niin pistetään tuohon oikeaan nastaan, eli tuon puolimmaiseen tuohon noin kiinni. Näin, sitä se sinne napsahtaa noin. Se ottaa sieltä kontaktia noin ja pistetään lukitus päälle ja vielä sukka siihen noin. Siinäpä on valmis lämpöanturi passaa. E30 lämpöanturi siihen ja moottoriohjaus saa sitten vielä omat lukemansa täältä alkuperäisestä liittimestä. Näin. Ongelmahan monesti on vaan se, että kaikissa kansissa ei tälle toisen lämpöanturille ole paikka, että tälle saattaa joutua porraamaan reijää ja tekemään kierteen, mutta ainakin mitä mulla on kansia, niin se on ollut tulppa tämä, mihin tämä lämpöanturi tulee, että tulppa vaan pois ja kiertää tämän tilalle ja alkuperäinen jätetään sinne kanssa moottoriohjausta hoitamaan. Näin. Sittenpä jää enää jäljelle tökkii nämä johot tänne E30 liittimeen. Niin aloitetaan vaikka tuo sininen latausvalo, niin se pitää olla sitä pinni ykköseen. Etsitään pinni ykkönen täältä. Niistähän se on se jolla sit päässä. Tuolla on pinni ykkönen tuo ylipänä. Niin täällä tosiaan on numeronit löytyy. Niin otetaan sininen latausvalojohto ja työnnetään se tonne pinni ykköseen. Näin se sinne napsahtaa paikalle. Sitten jäähdytysnesteen anturi pinni 4. Se oli se ruskea violetti. Tässä vaiheessa, jos on vielä edelleenkin epävarma näistä, niin kannattaa toki
varmistaa vielä yleismittari, että on oikeat johot käsissä. Eli ruskea velvetti pinniin 4, eli 1, 2, 3, 4 tuonne. Noin. Se on siellä. Mitä sitten? Elinpaine. Ruskea vihreä johto oli se pinniin 5, eli tuo heti seuraavaan. Ikään kuin tähän malliin näin. Sitten tämä, mikä lambda-lämmitys nyt olikaan, vihreä, valkoinen, eli ei tuo, vaan tämä. Tämä pinniin 6. Eli taas seuraava, tarkistetaan, että numerot menee oikein, joo. Siihen niin. Vihreä sytytyspinni 7, tuolta. Tämä johtako se oli, joo, pinni 7. Näin. Sitten kulutusmittari, se oli valkomusta. Missä meillä on valkomusta? Tuolta noin. Pinni 8. Noin, se on siellä. Sitten kiekkamittari, musta johto, pinni 9. Tuonne noin. Noin. Huutovalon nollaus, valko-vihreä. Eli tuo pinni 11, katsotaan minne menee. Joo, 10, 11. Tuolla noin. Bensapumppu, pinni 13. Sitten mennään tonne sisemmälle ripille. Saanko me tuolta näytettyä? Toivottavasti ne numerot nyt näkyy, eli heillä on 13. Sinne tää bensapumppu, eli vihreä violetti, eli tämä näin. Sinne, noin. Tää sitten musta vihreä, pinni 15, eli 14, 15. Tuo noin. Näin. Ja sitten vielä pinni 18, tämä paksu mustakeltainen, mitä se saa sinne. Vittu. Tuolla on pinni 18, 15, 16, 18, joo. Tuo on noin. No niin. Niinpä meillä olisi nyt kaikki liittimet valmiina. Tai kaikki johot tuossa liittimessä valmiina. No noin. Sen kun tökkää ei 30, kone lähtee käyntiin, kunhan tuo boksi on vaan softuttu. Näitä pitää vielä nämä johot nyt, ylimääräiset johot suojalla, että nämä ei pääse koskemaan toisiinsa ja muuta. Mutta nyt ei ole oikein näköistä erkkaria, niin pistää myöhemmin. Tai kutisen sukkakin on hyvä ja laittaa kutisen sukat vaikka näihin ympärille ja sitten erkkarilla tuosta tai jollakin pistää yhteen, niin se on siinä. Mutta jep, siinäpä olisi nyt valmis M52 johtosarja tuohon E30 pistettäväksi, että sen kun tökkää paikalle. Nämä tosiaan pitää vielä tuosta suojalla, mutta nyt ei ollut semmosia tarvikkeita mulla mukana tässä näin. Haluan tökätä ne E30 omaan liittimeen ja se oli sitten siinä. Moottori kääntiin vaan. Ja tosiaan M50 muuten samalla nämä johon värit voi olla pikkusen erilaisia, mutta tää E30 omassa liittimessä näistä numerot on silti samat, että värit voi olla pikkusen eri, mutta numerot on samat. Ja sitten jos on E30 se suorakaide vanhempi liitin, niin ei muuta kuin semmoinen tilanne. No itse asiassa ihan varma, että saako niitä edes uutena, mutta ottaa sikunnasta johtosarjasta ja laittaa tinnaa sen johot sitten kiinni. Semmoinen operaatio. Tämmönen jakso tällä kertaa.